Tervetuloa Imitoi ja arvaa haasteen pariin. Me tullaan molemmat imitoimaan 10 eri ammattilais frisbee-golfaria ja meidän pitää sitten arvata, että ketä ne on. Katsotaan, kumpi meistä tänään on siinä parempi. Ja sä voit arvotella myöskin siellä, koska pistä kommentteja, että montako sä arvasit oikein. Ja jos sä arvat yli 15, niin sitten on melkoinen arvaaja pro. Aika kuru. Mä voin aloittaa. No niin, eli muistaakseni se meni jotenkin näin. Okei, toi ei kuulunut siihen, mutta okei, no laitan vaan, kyllä nyt on, kyllä mulla on jo. Mä vaan ootan, että sä teet ringin sisältä tämän, mutta siis kyllä mä niinku... Aa, niin totta. Me tekee yks tuolta kauempaa. No. Onko se KJ USA? Se on KJ USA, eli Kevin Jones. Ai ai ai! Yksi piste sieltä, lähdettiin aika helpolla. Okei. Onko se valmis? Joo, pitääks mulla jotenkin nopee tässä? Ei tarvi. Okei. Hei! Toi on... Mutta tässä on kaksi vaihtoehtoa vieläkin. Laita toinen vielä. Tässä on kaksi vaihtoehtoa, Esa. Mä oon ihan hämilläni. Mä tein yhden kauempaa myös. Onks meillä vaan yksi arvaus muuten? No, tässä on yksi. Koska en mä uskalla... Kun tossa on oikeesti kaksi vaihtoehtoa. Kyllä mä sanoisin, että... Joo, kyllä mä tiedän, että kuka tää on. Tää on siis tää oltava Matt Orum. On, Mario. Toi oli hyvä, toi oli tosi hyvä. Siis mulla on tähän ihan nyt ekstra hyvä juttu, koska mä ensin teen niin kun yhden elementin vaan siitä sen putista ja katon tunnistatko. Eli mä puttaan eri tyylillä. Tää ei oo hänen puttityyli nytte, mutta mä teen yhden elementin. Toi oli nyt se juttu. No niin, sitten mä voin näyttää sen putin tähän perään. Joo, näytä vaan, koska siis vitsi, nyt nimi vaan hakee, nyt vaan niin kuin nimi hakee. Aa, ei se ollutkaan se mitä mä luulin. Oota, teepä se sun eka elementti. Eka elementti. Joo. Nyt mä yritän yhdistää nää. Joo. No niin, Vaisakihan se on. No niin, Vaisakihan se. Koska mulla se saa ikinä miniä alhaalta maasta. Ja sit sillä on toi jalka suorana, koputtelu. Joo. Eikö se niin, joo. Tätä varten meidän pitää mennä kakkosringiin. Kakkosringiin? Joo. Ota vitsi, ota se puttirutiini. Joo. Siis toihan on ihan joku, ota nyt. Siis tuohon, siis tuo, miten mulle ei tuu nyt mieleen kuka tää on? Mä näen tän mun edessäni, mutta mä en saa nimeä päähän. Ei hyvänä aika, kun tää on helppo ja mulla ei niinku tuu nimeä päähän. Mutta ota nyt, meneekö mulla sekaisin nimet? Ei, nyt mä vaan sanon, koska mä oon aika varma. Tää on Chris Dickens. On. Hyvä, on. Että... Eli Robot Chicken. Robot Chicken. Se on ihan mahtava jotenkin se. Joo, niin on. Se on niin kulmikas. Se on siis oli tosi hyvä imitaatio. Joo, siis niinku todella kulmikas. Mä tykkäsin. Mulla on seuraava. No niin. Tääkin tarvii kakkosringin, mutta tässä mennään vielä vähän kauemmas. Okei. Okay. Tää menee about tälle, että tohon tullaan sitten sille. Ai mun vuoro heittää. Okei. Okay. Itse asiassa just tolleen, koska toi meni keskelle koria. Siis toi puttityyli ei ollut se, mutta nyt tässä oli tää aspekti on tässä mun mielestä hieno asia hänen putissa. Käytännössä se tulee ihan sama mistä, 20 metriä näin. Ja sit se vaan, noin. Ja keskelle koria. Kun mulla tulee mieleen nyt yksi nimi, mutta sillä on oma puttirutiini, niin sen mä tunnistaisin ja sen säkin tekisit. Nyt ollaan sellaisessa nimissä, että kaikki kyllä tietää tämän, mutta mä en vaan osaa ehkä imitoida hänen nimenomaan puttirutiineja. Mutta toi on niin tollanen asia, että se tulee näin ja se tulee ja se painaa se. Ja se on keskellä pömpeliä. Katsojat tietää, mä veikkaan, että kansalaiset sai ehkä kiittää tästä selityksestä. Ei vitsi. Onks tää tyyppi maailmanmestari? Anna tulla nyt se. Onko siis se Isaac Robinson? On. Siis mä en oikeesti aluksi edes tajunnut. Joo, okei. Siitä vaan. Mut kun kaveri tulee 20 ja sit se katsoo, että ai mun vuoro ja sit keskelle pömpeliä aina. Joo, mun vuoro. Mulla on siis, nyt mä annan sulle, että sulla on kaksi vaihtoehtoa arvata. Siis silleen sulla on kaksi eri oikeaa vastausta tähän. Mä pistän kaksi puttia. Ja se näyttää ihan samalta, vaikka mä menisin tänne. Mut toi näytti sun putilta, Esa. Oota nyt. Siis ensinnäkin ne molemmat uppos. Joo, se on todella. Mut toi on todella oleellista, molemmat uppos. Ja näyttää samalta aina. Joo, se on ihan sama. 30 metriä se näyttää samalta. Onko toi se puttityyli myös about, että se on tollanen vähän nokka alhaalla.
vähän tollanen spushi, että ei ole ihan push, mutta ei ole ihan... Joo, spushi. Joo, mutta eikö siinä ole mitään muita tollasia niinku elementtejä, mitkä niinku no yksi elementti, mitä se teki aikaisemmin, on tää vasen. No niin, mä tiedän, mä voin arvata. No, kaikki varmaan, että jos... No, no Macbettihän puttaa ihan samaa mistä. Just näin. Mä ajattelin, että sä laitat, kato Macbettiin, niin tän justiin, että tän. Sillä oli aina se jalka totta. Nimenomaan, se heilahti tänne taakse. Totta. Sitä mä en edes tajunnut ajatella. Niin. Okei, okay. No niin, eli mun vuoro. No tää on ihan hyvä, Mäkin puttaan täältä nyt. Okei. Okay. Sä voit itse asiassa vaikka olla siinä. Niin kun, ei kun siinä voit olla vaikka. Ei silleen häiritse mua. se ei niinku, mä nyt jo imitoin, mä oon jo tässä tälleen, että ei mua oikeastaan haittaa. No niin, onko sä valmiina? Kai. Se vielä tippui sisään. Siinä se oli. Mulla on yksi kysymys ensin. Kysy vaan. Onko tämän pelaajan nykyinen puttityyli? Tää on tämän pelaajan nykyinenkin puttityyli. Okei, yksi asia vielä, mikä tarkentuu tässä. Joo. Nyt kattokaa kättä tarkkaan putin jälkeen. Joo. Ehkä vähän sellainen niin kuin, että se on... Hei, no nyt mä tiedän ehkä. No? Mä veikkaan, onko se puttirutin yleensä tällainen? Se ei ensinnäkään oo tolleen jaloiltaan, no, mutta... No jos näin. Niin se onkohan sillä tollanen puttirutiini? Mistä no mä sanon sulla, Greg Parsby. Ei oo! Eikö? Ei oo! Eka väärin! Saanko mä nyt sanoa, kuka se oli? No, Gareth Curtis! No se olisi ollut toinen vaihtoehto. Ai että, eli ensimmäinen väärin. Nyt täytyy ehkä tässä vaiheessa sanoa, kun sä sanoit tämän Greg Parspin, niin sehän kyllä niinku mun imitaatiotaidoilla niin on käytännössä ihan erottamaton. Eihän sitä olisi voinut tietää. No mutta ei voi mitään. Pelisäännöt on se, että mulla ei tullut pistettä. Musta tuntuu, että sä arvaat nopein. No, en tiedä. No niin, katsotaan, arvaanko mä tämän heti. Ennen, eiku... Vai onks tää nyt itse asiassa, onks tää... Tää olikin tää tuleva maailmanmestari, joo, okei, okay, no tän mä tiiän kyllä, mutta tietenks Fripa kanssa tän kaveri? Mä voin lisää, haluuks ääniteostet? Mä voin tehdä ääniteostet. Joo. Minkä takia tää tehdään jo? 2020. Pitää lukea lentonumerot aina ne puttia. Me paljastaa tässä vaiheessa, eli siis tässä oli kyse nyt tällaisesta pelaajasta nimeltä Arne Ahvenäinen. Jep, kyllä. Ei minä. Mä annan tähän vähän helpon, mutta saa katsojatkin yhden vähän helpomman tässä vaiheessa, niin otetaan tälleen. No niin, onko se nyt valmiina? Joo. Tää lähtee niinku NYT nyt ja... Ai niin, no hyvin vaan veikkaus. Ja kuuluuko tähän nimenomaan tää? Tää niinku silleen, että ei no, niinku... No toikin, mut tää on tärkeä. Tää on tärkeä. Se on niinku aina on. Silleen, että näin. Juu. Ja sitten tää nousee tänne ja sit silleen... Tää on Jeremy Cowling. Tää oli toivottavasti helppo myös teille. Se oli Jeremy Cowling. Nyt kun sä kerran menet johtoon, mä annan sulle nyt vaikeamman. Joo. Ja myös kaikille muille vaikeamman. Joo. Eli jos tän tietää, niin on lähellä sitä niinku gurua sitten siellä. Tän jos tietää, on lähellä gurua. Joo. Tässä on erityisesti... Mä esitän vain yhden putin, ja sitten mä kerron, miten tässä on huomioitava. No niin, okei. Okei, okei. Eli oliks toi... Joo. Siis semmonen loppu semmonen niinku... Tosi vahva semmonen follow-through, vielä semmonen nosto. Mä oon nähnyt tän putin joskus, mut mä en nyt tiedä, kuka tää on. Mä olen semmonen vinkin, että niinku semmonen viime ajoilla saanut paljon videoaikaa. Se on semmonen elementti, mitä ei huomaa. Ellei sitä kato. Ja mä just nimenomaan katoin sen puttia, mä olin silleen, ton se tekee. Onko tää siis AB? On. Tekeeks AB tolleen? Joo, AB:llä on lopussa. AB:llä on kato, lopussa. Kato, mä mietin kun nyt. Se puttaa ja siellä mä pidin aika kaukana, se tuolta. Joo. Ja sit siellä lopussa niin nimenomaan... Niin se tekee ton Antonin barella siis kyseessä. No niin, nyt tulee... Mä sanoin, että tää on aika paha, mutta aika helppo samaan aikaan. Onks nyt valmista? Joo. Anteeksi jo valmiiksi, mutta jotenkin niinku, ja tää ei oo siis mikään niinku tyyliasia, vaan tää on vaan niinku sellainen, kohta ehkä tajuutte mikään aspekti. Noniin, ootteks te nyt valmiita? Joo, tää on helppo lei. Tää on vähän tyhmää, kun mun pitää kävellä tolleen ihan, kun toi näyttää vähän typerältä, mutta mä yritän tässä yhtä tällaista aspektia, niinku mä yritän tästä yhtä vinkkiä antaa sulle näillä. Oliko toi äänenpaino ja ääni myös niin kuin silleen, että miten sä puhuit, niin oliko toikin niin kuin... No tavallaan, mutta mä en tiedä, se ehkä kuulosti jotenkin vähän väärältä. Mä yritin vaan puhua sellaisella niin kuin matalalla, syvällä, hyvällä sellaisella... Mulla on semmoinen kysymys, että tykkääkö tää ihminen frisbeegolfista? Joo. Tykkää. Tää on niin kuin tärkeä, että ollaan niin kuin silleen, me katsotaan koria eri paikasta kuin muut.
Me katsotaan koria täältä niinku täältä. Tuolta lähtee putti. Me ollaan kaikki oltu myös paikan päällä. Ai me kaikki? Näkemässä sitä. Me kuvaaja sai kiinni jo, että missä mennään. Ottaaks tää? Onko siellä keskimäärin, onko siellä keskimäärin se urheiluväline semmonen pyöreä? No niin. Lauri Markkanen. Lauri Markkanen, anteeksi, kiitos. Sitä vaan, että mä yritin niinku nostaa pipoa, että mä olisin korkealla ja mennä näin, että mä oon niinku korkealla. Okay. Ja sit koska Laurillahan on siis tosi sellainen matala, sellainen syvä, niinku, niin että kun joo. Lauri puhuu, niin silloin me kuunnellaan. Joo, se oli ihan mahtavaa oikeasti silloin Riihivuoressa, kun nimenomaan Lauri kanssa se nähtiin se kisakierros, mikä siellä kuvattiin meidän radalla. Niin se, että kun Arnehan näyttää niinku meidän kaikkien silmään jo pitkältä, niin sit kun näki niinku Arnen ja Markkasen vierekkäin, niin sit oli silleen, että niin onks toi Arne? Niin se näytti jopa tältä niinku meillä nyt, mutta vaan minä olin tuossa. Niin, no, mä menen vaan suoraan tähän puttiin. No niin, suoraan puttiin vaan. Suoraan asiaan. Siis toi ensimmäinen varsinkin näytti niin yhden pelaajan putilta, että jos ei se oo se, niin mä en tiedä kuka... Tai siis voihan monta. Okei, mun pitää ehkä ottaa sitten vielä uusi, mutta yksi mihin mä kiinnitäisin huomioon on jalkojen asento. Sanotaan nyt, että tää on vaikea mulla. Okei, itse asiassa. Nyt otetaan vielä jälkeen. Kolmas. Koska nyt mä tajusin yhden asian, mikä no niin, varmaan okay. puuttuu. Niin semmonen aika suht etukeno. Etukeno? Joo. Jalat tosi peräkkäin. Kenellä on jalat peräkkäin? No niin, tuliko se nyt sieltä vihdoin? Onkohan Niklas Ankkola? No on! On! Miten mulla meni? Mä en tiedä. Joo, no niin, mennään seuraavaan. Sä saat pahan. Okei. Josta sä saat tosi hyvän vinkin. Helpon vinkin. Okei, no mä haluan nyt arvata tätä ennen sitä vinkkiä. Ensin nyt tää paha, ja mä yritän taas parhaani, mutta katsotaan mitä tästä tulee. Mutta tää on tärkeä heti, tää. Ja sit ehkä jopa just tääkin. Ehkä tässä vähän tälleen. Sit muistaakseni jotenkin... Nokka vähän alaa se flättinä. Ootas nyt, miten se puttaa? Se niinku vähän muistuttaa tossa ja tossa on monta aspektia. No niinku hämmentää, koska toi näytti muuten siis siltä, toi olisi helpottanut, jos siinä olisi ollut tämmönen tapahtuma. Joo, ei. Sano se, kun haluat sen vinkin. Kyllä se nyt on se vinkki vaan nyt otettava. No niin, vinkki on otettava. No. No basuukahan se. Basuuka. Elikkä Albert Tamm oli kyllä kyseessä. Joo, hän puttaa joo, niin putta, joo, niin putta. Joo, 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 joo. Tosi vahvat reidet. Joo. Eiks vähän ollut? Joo. Me ei tarvitse tästä korita lähteä edes mihinkään. Okei. Okay. Tän sä arvaat jo yhdestä asiasta, minkä mä teen. Mitä? No niin, ei tarvi kauas lähteä. Ota kättä vähän oikealle. No ja sieltä sit keskelle ja sitten takaa ja kova putti. Hän on Väinömäkeillä, hyvä yleisö. Helppo Väinömäkeillä. Okei, okay, miksi mä annan näin helpon pisteen tähän väliin? Tää oli helppo. Annanko mä heti sulle perään kanssa helppo? No. Okei, okay, no tästä kauemmas ei tarvii lähteä. Tää on nyt helppo. Tässä on tällainen aspekti ainakin. Yksi on toi aspekti. Niin, se ei tosiaan pysynyt se meni keskelle ketjuja, se ei pysynyt siinä. Niin, se on se toinen aspekti. Joo. Ja sitten kolmas aspekti on sitten tällainen. Se pysyy sisällä. Aika paha kyllä. Olisiko se sitten, niin kuin, ei se Arne vaan se Esa sitten. Miten meillä oli molemmissa listassa niin kuin niin oli. No okei, okay, tämän tyypin territory. Territory. Ja täällä on ihan niinku, on kakkosrinki. Ahaa, okei. No tämän mä jo tiiä. Nyt mä veikkaan, että joku muukin tietää. Sun pitäisi ottaa pipoa pois ja laittaa vielä tällä niin. Niinku. Ei se. Hei, mutta toi nyt meni Esa, he. Imitaatio meni pieleen. Se ei osunut koriin. No niin, vielä toinen. James Conrad! Eli kyseessä on pohjetanssija James Conrad, tämän uusi tanssityyli. No niin, toisiksi viimeinen multa, ja tää on nyt tällainen, että se oikeastaan se pääasia on, että se menee jotenkin näin. Okei,
Mä veikkaan, että sillä ei ole nykyään, jos nyt on oikein. Ei ole enää. Se on enemmän, että se on tänne. Joo. En saa saa imitoida paremmin sitä, mitä mä yritän. Paul Juliberry! Kiitos. Paul Juliberry. Onks sä valmis? No, mä oon heti valmis. Tää on tosi nopea. Tolleen vähän pyörittää, joo. Tarvii jo musiikkia, jännitys tiivisti. Nyt mä tiiä, siis mä luulin, että me niinku ootellaan tässä jotain, mutta siis me ooteltiin vasta, että imitaatio jatkuu. Mä haluun nähdä tämän, kyllä tämän putin vielä ihan viimeisenä tässä. Joo. Se oli herra Nikko Lokasta. Mitä? Viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, niin tietenkin. Ja kohta tajut, mä laitan vielä. Tosi isot liikkeet on tosi tärkeä. Joo. Ja toisinaan, kun legendoista puhutaan, niin voi aloittaa vaikka tolleen noin. Ja keskelle kori. No joko porukka siellä tietää. Kyllä nyt jos ei tiedä, niin sitten pitää katsoa joku vanha video ihan oikeesti. Johnny McRae, siis vanha legenda. Ai vitsi. Aivan upeeta, kun kaveri laittaa turboputilla jotain 20. Ne on ihan jäätäviä. Siis hän puttaa siis driverilla myös välillä sen pisimpiä turboja. Joo, ihan driverilla. Siis, ihan älytöntä. No niin, sun viimeinen. Tää on siis... Sun pitää saada sellainen, mitä mä en arvaa, jos sä haluat tulla tasoihin. Mä just menisin sanoa, että tää on oikeesti vaikee. Joo. Mutta mä löysin tästä yhden tunnistettavan asian. Noniin. Okei, tollei nopeesti, joo noi. Joo. Se on nimenomaan se elementti. Okay. Nopea alas, nopea ylös. Nopea alas, nopea ylös. Mulla tuli mieleen nyt oikeesti yksi hyvä arvaus. Joo, mulla on siis ehkä tähän arvaus. No, sanonko mä jo? No, sano vaan. Siis, onks tää Adam Hammes? Ei. Ei! Ennen kuin paljastetaan, niin mä annan vielä yhden vinkin niin lopuillekin. Se ero siellä nimenomaan on ehkä Hammesin kanssa. Niin. Et se tuo niin kuin nopea alas, pieni tauko, siis sen Joo. Ja mä annan toisen vinkin, että tää on just myöskin voittanut kisat ihan tässä viime viikolla. Siis viime viikolla Chess Openissahan voitti AB ja Eveliina Salonen. Joten tää on Eveliina Salonen oltava. Kyllä, se on. Nyt kyllä kiinnostaa oikeesti, että monta katsojat arvas, koska tuossa oli paljon helppoja. Meillä tää homma päätti tasapeliin, joten meidän pitää ottaa joku nopea viimeinen joku, millä me erotellaan nyt, että jyvät akanoista niin sanotusti. Ja... Mulla olisi yksi ehdotus. Kumpi tekee paremman imitaation jostakin henkilöstä, mikä me päätetään yhdessä? Ja katsojat saa päättää sen, joo, että kumpi oli toi on totta. Laittakaa kommentteihin, monta te arvasitte, ja sit nyt loppuun, että kumpi meistä voittaa tän skapaan, niin me katsotaan sit, kun video on julki. Hei, hei, hei.